Mennään vähän kalastelemaan ja musta vähän tuntuu, että tästä tulee jonkin verran pitkä video, niin olisiko se vaan parempi, jos me suoraan mentäis kalastelemaan vai käydäänkö ensin avaamassa joulukalenteri? Mikä tää on? Tai joku tämmönen jouluonki. Kerran me nyt täällä ollaan, niin kalastetaan yksi. Mikä? Fat! Koska nyt on jouluaatto, niin olen tehnyt jouluveneen. Tässä on meidän jouluveneemme. Eikös olekin hieno? Käydäänkö vaikka kaikilla saarilla kerran tässä me ollaan, niin mennään eka tonne Euroopan. Mennään eka tänne näin ja otetaan varalta. Tää jos tulee haita. Vähänkö se enää olet nopea? Anna minun hetken aikaa olla, joko. Tässä nyt sitten vähän niinku kävi silleen, että tässä meni nyt sittenkin vähän kauemmin, kun mä kuolin niin monta kertaa noille haille, jotka tässä nyt aloitti mua tappeleen vastaan, niin tässä on vähän nopeutettua versiota tästä, kun mä yritän päästä tonne saarelle ja tässä ei nyt niin hyvin käy, mutta no, näette pian. Tänne saarelle, mutta nyt kun me tänne päästiin, niin katsotaan paljon mä saan Kastelilta rahaa, jos mä myyn nämä, että saisinko mä jo sen kanootin. En ihan vielä. Olisiko tässä videossa vaikka semmonen, että jos saatais se kanootti. Se maksaa 50 000, niin se voisi olla ihan hyvä idea. Kalastetaan nyt täältä vaikka ainakin 5 kallaa vaikka. Nyt me ollaan kalastettu 5 kalaa täältä. Niin nyt me voitais spawnata taas vene. Ja lähteä kohti seuraavaa saarta, joka on
Monsters Baroque. Aletaan pikkuhiljaa lähestymään tuota Monster Baroquea. Mikäköhän kala tää on? Jos tää on joku hyvä, niin saakohan tästä paljon rahaa. Joten mä voisin näyttää teille vähän arkkupiiloja, koska tässä saarella niitä on aika monta. Ei nyt sano, että on tosi monta. Tuolla on yksi, sieltä tuli 2000 kolikkoa. Mä saisin kanootin kyllä ihan näistä kolikkoa. Käyn nyt kuitenkin kaikkia saarella, niin tuolta tuli 200 kolikkoa. Katsotaanko mä nyt saisin kanootin. Tuolla on yksi laatikko. Täältä tänne. Tänne. Sitten täällä on viimeinen. Noin. Kerran nyt täällä jo ollaan, niin otetaanko niitä kaloja nyt, koska jos me pelataan Fishing Simulatoria ja tämän videon nimi tulee olemaan tyyli joku pelataan Fishing Simulatoria tai joku semmonen, niin en tässä videossa ole mitään järkeä, jos niin kun ei kalasteta, koska tämä on kalastuspeli. Sieltä tuli joku hauki. Joku hauki varmaan. Joku hauki siltä varmaan tuli. Common Red Tang. Onko tää on vaikka viimeinen, mä en oo ihan varma, mä en oo oikein pysynyt laskussa, mutta tää on nyt 5. kala. Ja noin. Sitten voidaan lähteä kohti Shadow Isles. Missäs tuolla on Caster. Hoppaa! Hei, nyt on iso kala. Tai sit se on joko tosi pieni, sillä on oikein. Paitsi. Barracuda. Onks tää joku myyttinen? Barracuda. Mä en tiedä, mutta kalastetaan vaikka tästä sillalta ja tää näyttää ihan chill fishing spot. Sitten kun ollaan kalastettu 5 kalaa, niin mennään Keskisaarelle Kasterin luo myymään. Ja meidän kalamme.
Nyt tuli joku tarpon. Ei mitään hajumaan tarpon. Tää on varmaan 3. kala nyt. Tai 4. Ei 3 tai toinen. Joku toi äsken oli toinen. Tää on 3. Tää on ihan sama. Mä voisin kyllä joskus pitää vaikka live-streamia, kun mä pelaan tätä peliä, koska mä veikkaan, että tää ei oo semmonen peli, mitä tiedätkö silleen. Mä en oo ihan 100 varma, mutta mä veikkaan, että tää saattaa olla semmonen peli, mitä jaksaa katsoa, tai sitten tää ei saata olla semmonen peli, mitä jaksaa katsoa, mutta mä toivon, että tää on semmonen peli, koska tätä on kyllä ihan mukava pelata, ja jos olisi vaikka katsojakin välillä mukaan, tai löytys. Tai jotakin mun kavereita, jotka pelaavat tätä samaa peliä. Kuten esim. Vaikka semmonen tyyppi kuin Dalnor. Hän on minun serkkuni, mutta pelataan aika paljon yhdessä. Ja toi on varmaan nyt ihan tarpeeksi. Pelataan aika paljon yhdessä ja ei mulla oikein muuta, lähdetäänpä nyt takaisin tänne päin ja käykää tilaamassa Dalnor-niminen tyyppi YouTubesta, koska se nyt vain ansaitsee tilauksen. Koska nyt me päästämme meidän kamat. Ja sieltä tuli tonni. Paitsi että mä en voi myydä kaikkia, niin myydään tästä nyt tälleen kaikki sitten. Noin. Ja itse asiassa niin me voitais ostaa vielä tähän se vene, koska nyt se haluttaa ostaa, niin ostetaan. Ootapas tämä. Tämän mä haluaisin ostaa. Ja nyt me kerran tässä ollaan, niin siitähän se lähti sitten mukaan. Täältä saa näitä ihmejuttuja. Täältä voi sitten kustomoida tätä miten haluaa. Ja me ehkä nyt kuitenkin pidetään se ainakin vielä keltaisena, koska en halua vielä mennä tuunaamaan tätä. Tämähän on nopea syntyessä. Tämähän on nopea kuin mikä. Sitten mietitkö tätä vielä tulee upgradeaamaan niinku siihen maksimivauhtiin. Hihi. Tää on hyvä vene. Kiitos kun katsoitte videon. Kiitos kun olitte mukana. Tälle mun aloittelevalle YouTube-kanavalle tulee vielä lisää videoita, tulee jatkossakin ja käykää tilaamassa Dalnorin kanava, tilatkaa mun kanava ja tilatkaa semmonen kanava kuin Roblox Gamer Talk, koska se on mun ja Dalnorin yhteinen kanava, joten ei mulla muuta ja nähdään sitten kun on seuraava video aika. Hei hei!